Olen Laura Rinnekangas. Työskentelen tällä hetkellä Staffmaxilla ravintola-alan rekrytointikonsulttina. Olen opiskellut osaossa Myllytullin yksikössä hotelli- ja ravintola-alan tarjoilijan perustutkinnon 2008 sekä Kaukovainion yksikössä liiketalouden merkonomin perustutkinnon 2018. Ja tällä hetkellä opiskelen Kaukovainion yksikössä lähiesimiestutkintoa. Päädyin opiskelemaan osaon alun perin sattumien kautta ja sen jälkeen hyvien kokemuksien. Osaossa ravintola-alan opiskelu oli hyvin käytännönläheistä ja innoittavaa. Yksi mahtavimmista asioista oli työssä oppiminen ulkomailla. Sekä voin todeta, että vaikka opiskelin tarjoilijaksi, niin ensimmäisen vuoden kokkiopinnoista, mitkä sisältyivät opintosuunnitelmaan, on ollut minulle paljon hyötyä työelämässä. Valmistumisen jälkeen työllistyin välittömästi silloiseen työssäoppimispaikkaan tarjoilijaksi. Tarjoilijauran aikana olen työskennellyt monissa erilaisissa ravintoloissa ja työtehtävissä. Muun muassa à la carte, fine dining, baari ja tilaustarjoilijana. Lisäksi olen tehnyt tunturissa sesonkia. Siksi kannustankin kaikkia ravintola-alaa ihmisiä, varsinkin uran alkupuolella, lähtemään sesonkityöhön, mistä saa hyviä työkaluja ja kokemuksia tulevaa. Olen osaon alumni, koska olen suorittanut kaikki opintoni osaolla ja pidän itseni eräänlaisena ravintola-alan sanansaattajana. Ja kerron mielelläni tuleville ammattilaisille, kuinka mahtava ja ainutlaatuinen ala meillä on ja kuinka paljon uramahdollisuuksia ala sisältää. Osao. Kaikki on mahdollista.